jaksa tehdä mitään. En mitään. Mä heräsin eka kertaa näin aikaisin. Tai no pitkään aikaan heräsin aikaisin. Oi, sinä on kultapieni rakas. Olet kasvanut liikaa. Olet isompi kuin minä. Mitä sä puhut musta, äiti? Niin sinua kultapieni rakas. Tänään sinun eka päivä nelosluokalla on. Ja niin. Eka päivä nelosluokalla? Mä oon kolmosella. Et enää. Koska olet noin iso, sinun pitää olla nelos. En mä osaa edes kunnolla englantia. Tai no, opitahan siinä nelosellakin, mut mä olen liian pieni neloselle. Äiti. Mitäs olet? Olet liian iso neloselle? Olet kohta kutosluokkaa. Mä oon kutosluokkaa jo kohta. En. Mä oon kolmosella. Nelosella. Kolmosella, nelosella, kolmosella, nelosella. No, minä kattasin tuon aamupalan sinun taaksesi ennen kuin heräsit ja heräsit aikaisin, mutta olen liian nopea. Tai oikeasti nopea olla äiti. Sä oot hidas, laitat pestaa. Ja sama. Kiitti vaan. Kästä. Nyt sä lähden tekemään kouluhommia. Äiti käy koulua. Varmaan aikuisten koulua. Äiti oli oikeassa, se laittoi mulle tähän näitä porkkanoita ja perunoita. Miksei se ois vaan, no, kivempaa aamupuolella tänne. Niin, muuta kuin porkkanoita ja perunaa. Olipa se hyvä. Sitten vaan vaikka pelin. Onko kaveri soittanut? Ei herätyskellokaan päällä. Sitten vaan nappukellaan. Tämä on aivan hyvä vaate mulle. No, niin. No, mä oon nyt valmis. Äiti, voitko sä tulla tänne? Äiti. Mitä asia sinulla nyt on, kulta? Minulla on hirveän kiire. Mikä päivä tänään on? Mä en oikein sanoisin muista. Tänään on lauantai. Miksi sä herätit sit mut näin oikeesti? Koska tänään on perjantai. Miksi? No, mulla on 10 aamu. Ei ole, sinulla on 8 aamu, koska nyt on maanantai. Jos sä sanoit, että on lauantai, sitten sanoit perjantai, sitten on maanantai. Ei, nyt on tiistai. Ei, se olikin torstai. Katso vaikka itse telkkarista. Tai puhelimesta. Tänään on perjantai. No sepä hyvä, koska minulla on huomenna koulua. Huomenna on lauantai. Eikö minulla olikin maanantai? Keskiviikkona. Ai jaa. No. Kuitenkin. Voiko se nyt mennä? No totta kai, kultaseni. Olipa tää kummallista. Äiti, eikö sanoo? Mä herään aikaisin. Äiti laittaa niin nopeasti aamupalan. Äiti sanoi, että on eri päivät. On perjantai. Mitä muutakaan vielä tapahtuu? Onks tää... En mä tiedä. Onks mä tulevaisuudessa? En mä pysty olla. En mä tiedä.
No kuitenkin mä pyydän tänään kaveriin varmaan. Sitten heti koulun jälkeen. No, eiköhän mun pitäisi pakata reppuja ja mennä kouluun. Kuitenkin kello on 9:30. Mä myöhästyn kosta koulusta. Häh? Kello vaan menee nopeammin. Voi ei. Koulun jälkeen. Onneksi äiti pyysi. Tai no sanoi, että saat tulla, vai mitä? Eihän me oltais tulevaisuudessa kahdestaan. Koska munkin äiti laittaa aamukalaa niin aikaisin. Mä heräsin joltain 7:00. Mä heräsin joltain 6:00. Tai no en 6:00. Mä heräsin jotain 8:00. Mut en mä tiedä. Oh god. Kuitenkin onneksi koulussa meni aika hyvin. Toisin kuin sanoisit jollain muulta. Miten niin? No, jotain muuta. En mä tiedä. No. Katsotaanko telkkaria? Joo, mä menen sänkyyn kanssa. Tussakin sit. Ai. Äiti on laittanut sen jo päälle. Se näytti, että se on koko aika päällä. Onpa outoa. Tosi outoa. Telkkari koko päällä auki. Koko aika päällä. Aina auki. Just niin. Hei, arvo mitä mä keksin? Mitä mä kysyn sulta? No. Mitä sä aiot kysyä? Minkä monta sulla on puhelimia? Se vaan tuli mieleen jotenkin. Ootas kun mä katson. Aika kulkee koko aika ympyrää, tai no kello kulkee koko aika ympyrää. No, kerro. Niin on tässä sininen, lila, keltainen ja eli 4 niin. Ja mä huomasin jotain taas mun ihme laatikossa. Laitan vaatteet päälle. Mä tongin täältä itselleni vaatteita. What? Okay. Puhelin tossa. Mitä nää kirjat on? Annakko mä katson? No jonkinlaisia viestejä, en mä tiedä. Mä haluaisin avata. Avassakin. Okay. Niissä on molemmissakin 3 riviä. Älä. Miksi? Lue sekä. Eikö säkä? Okay. Teidän on pakko häipyä täältä talosta. Ainakin 9 viikoksi. Entä mitä sulla lukee? Jos te ette lähde 1 viikossa pois, minä murhaan teidät. Ei, mä oon kokenut tämän päivän jotenkin. Täällä on tulevaisuutta. En mä tiedä. Mä oon kokenut tämän päivän jotenkin. Samoin. Nämä kirjat on ihan uusia. Äiti. Teidän pitää lähteä yhdessä viikossa pois. Tiedän sen. Tai muuten teidät murhataan. Mistä sä sen tiedät? Minä kuulin kaiken. No niin, tytöt. Mitäs se olikaan se asia? Joo, siitä. Mutta kuka noin kirjasta kirjoitti?
En minä tiedä. Ja mikä toinen asia? Oliko teillä toista asiaa? Oliko toista tytöt? Joo. Eli mä oon kokenut tämän päivän jo. Samoin. En usko teitä yhtään kertaa. Taas tää päivä sama. En mä tiedä. Miksi toi on nyt ylhäällä? Tällä kertaa mä en laita. Mä soitan heti sille Iitolle. No niin. Ei Iito, sun on pakko tulla meille. Tää päivä on taas uusi. Kiitti. Ja muuten, missä ne mun kuvat? Oikeesti? No, tuo meillä nyt. Heti! Heippa! Äiti ei ole laittanut vieläkään ruokaa. On sulla siis? No, en mä tiedä.